Tervetuloa kanavalle pitkästä aikaa. Ja mitäs meillä tänään on ohjelmassa, nimittäin naisten EM-joukkue jalkapallossa, Helmarit, tänään Tanskaa vastaan. Ja mulla on vieraana Petteri Kallonen Perniöstä. Tervetuloa. No morjes, morjes. Kiva, että päästään pitkästä aikaa tekee video. Me taidettiin tässä joku kesän aloitusvideo tuossa jossain vaiheessa kyllä. Are you listening? Damn. Joo, taisi olla siellä kesäkuun alkupuolella ehkä ja tässä on vähän ihmiset kysely, että missä te olette ollut ja mitä tässä on tapahtunut. Niin mitä sulle näin kesä alku on lähtenyt liikkeelle ehkä tietyllä tavalla puolivälissä tai toivottavasti vielä pitkästi kunnon kesäkin jäljellä? Mm, no niin sanottu niin töitä. Töitä tehdessä aika paljon ulkoilu ja reissailu enemmän tai vähemmän. Ihan hyvin, ihan hyvin alkanut kesä. paljon hyviä asioita käynyt ja jota ei niin hyvin välttämättä, mutta siis pääsääntöisesti positiivisin mieli mennään eteenpäin ja katse eteenpäin. Joo, mitäs, Mitä sulla? Ei tässä mitään sen ihmeempiä. Tässä on kaikenlaista pientä ollut ja, ja sattuneista syystä en ole päässyt noita, noita puutarhajuttuja tekemään. <laughs> Vähän on rohonleikkuut viivästynyt, mutta se johtuu myöskin näistä aikaisemmin olleista kovista helteistä, mutta kohta, mm. kohta niitäkin päästään. Kiva, kun tuli vähän vettä. Kyllä. Kaikki ei tykkää vesisateesta, mutta meillä tuli joku 28-30 milliä vettä niin kuin parissa eri satsissa, eikä, eikä liian nopeasti. Joo. Mutta tuota, siinä toi alkukuulumiset, mutta sitten hei, lähdetään tähän Suomi-Tanska-otteluun, joka on aika jännä juttu siinä mielessä, että Suomen naisten maajoukkue ei ole koskaan hävinnyt Tanskalle. Mitäs luulet, miten käy tänään? No, se on niin kuin kaiken mun datan mukaan, mistä me aikaisemmin puhuttikin Suomella, olisi nyt se pakko voitto niin sanotusti edes mikäli haluaa päästä ainakin sitä helpointa tietä niin kuin eteenpäin lohkossa, koska tap Tappioon, kaksi tappio niin Lohkopelissä on aika paha, ja sitten ei oikein pääse. Tasapelikin on tosi vaikea. Sitten, nämä, sitten mennään tiettyihin maalierosysteemeihin ja näin poispäin. Että kyllä mä niin kuin näkisin sen, että Suomen on pakko... No totta kai, Helmarit on pakko voittaa mun mielestä, että jos he haluavat päästä jatkoon, ja toi lohko on muutenkin todella vaikea, Ei se ole helppo. Tämä Tanska nyt sattuisi ehkä ole ainut semmoinen, mihin oikeasti olisi se hyvä chanssi. Kyllä, Tanska on rankingissä 15 Suomeen mm. muista, ja mä pistän tähän heti saman tien alkuveikkauksen. Mun toiveveikkaus, että Suomi voittaa 2-1. Ja mun se epätoiveveikkaus, että Tanska voittaa 1-2. Mä, no, mä, heitän, vähän maalinen peli ei tule mitään maalikarkkeella todellakaan. Se voi olla jopa Suomelle kuin 1-0. Mä toivon, että se on 1-0 Suomelle. Joo, se, se oli ihan hyvä homma. Mm. Ei muuten, lähdetään semmoisella yksityiskohdalla liikkeelle, että tähän ei ole Lontoossa, vaan Lontoosta pohjoiseen. Paikassa nimeltä Milton Keynes, kirjoittaa Milton Joo. Keynes. Ja minä olen käynyt siellä kahteen eri otteeseen tässä kyseisessä kaupungissa. Hyvin, hyvin pieni kaupunki kaiken kaikkiaan. Ihan mukava semmoinen puutarhakaupunki kaiken kaikkiaan. Ja, ja tuota, siellä on muun muassa sisälaskettelukeskus ja niin edelleen. Okei. Okay. No, Tämmöinen Tällainen ilman. jännä juttu sinne. Ja tosiaan taustalla... Yle TV2 näyttää pelin suorana studioiden kerran ainakin. Tähän Joo, välille. kello 19 alkaa kai varsinainen ottelu. Juu. Ja tuota, taustaksi tähän, niin tietysti ne, jotka on seurannut niin otteluita, niin Suomi hävisi Espanjalle 1-4 ja Tanska taas hävisi Saksalle 0, Mm, että tuota, se ei välttämättä tarkoita sitä, tai ei tarkoita ollenkaan sitä, että Tanska oli huono joukkue. Nimittäin edellisissä EM-kisoissa Tanskahan oli loppuottelussa. Kyllä. Tuota, Sitten kun sä sanoit, että lohkon helpoin ottelu, niin Suomen kantilta on, ja, ja, ja voitto olisi erittäin tärkeää, ja toivotaan, että näin käy. Helppoa se ei ole. Ja tuota, siellä on nimittäin. Siellä on Tanskalla semmoinen, en tiedä oletko tutustunut, niin Tanskalla on paras pelaaja, pelaaja on semmoinen kuin Bernille Harder, joka on maailman kovimmalla summalla naisista, naisissa siirtynyt niin kuin, joukkueesta toiseen, eli 200 okay. puntaa. Joo, mun on pakko sanoa, että en näistä niin naisjalkapalloista ole ihan perillä. Tiedän tietysti joitain pelaajia, mutta en, en ole niin perillä, että esimerkiksi Tanskan joukkueesta sille, että missä kukin pelaa ja ketä on heidän tähtipelaajansa, että sen verran en ole paljon siihen asiaan tutustunut, mutta mun mielestä tässä on nyt vastakkain kaksi hyvin saman joukkuetta, saman tasosta maata ja sen takia tämä tulee olemaan Navegat, nopeatempoinen peli ja sitten Suomella on varsinkin se asia, nyt, että nyt on niin pakko voittaa, ei voi lähteä liikaa pakittelemaan ja parkkeeramaan sitä bussia, on pakko lähteä hyökkäämään saada se avausmaali, mikä olisi todella tärkeä se ensimmäinen maali Suomelta. Kyllä, joo, toivottavasti sen yhden minuutin, ensimmäisen minuutin aikana jopa. Niin vielä niin. siitä tästä Pernille Hardellista, mäkään en näitä Tanskan joukkueen pelaajia juurikaan tunne. Niin hän on tota, vuosipalkaltaan aika kova naisissa, 250 000 euroa vuodessa. Toki okay. USAsta löytyy sellaisia, jolla, jotka saa 500 tonniakin, mutta näin poispäin. Sieltä puuttuu Tanskalta yksi tärkeä pelaaja, 19-vuotias Katrin Kyl, joka Kyllä. sai punaisen kortin Saksaa vastaan, eli ei pelaa, pelaa tänään. Vastaavasti sitten Suomelta puuttuu Tuija Hyyrynen. Joka on koronassa tai sai koronatartunnan. Ja nyt mm. eletään monessa joukkueessa todella rajua tilannetta, nimittäin siellä on jossain joukkueessa kahdeksan koronassa, eli aika, aikamoisia juttuja. Ja, ja tuota, tietysti joku kysyy, että miksi te mainitse Linda Selströmiä, joka teki Espanjaa vastaan ilmeisesti ennätysajassa maalin, eli alle minuutissa. Semmoista mm. ei ihmeestä ole koskaan tapahtunut, mutta tuota, totta kai hän on meidän kovin tähti. Ja mä toivon, että sieltä löytyy joku sellainen, joka yllättäen tulee kentälle ja tekee samalla tavalla kuin yksi aikaisemmissa kisoissa, niin tekee maalin ja sitä kautta Suomi menee voittoon. Su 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 Joo, siis. Niin ja siis nimenomaan painotan sitä, niin kuin sitä. Äh, sanotaanko näin, että jos tilanne pysyy nollassa nollassa ja ollaan pelattu vaikka 60 minuuttia, niin sit on niin kun, totta kai siinä on aikaa vielä, mutta mitä nopeammin, niin sen parempi se maali aina, aina, aina tässä kohtaa, varsinkin kun on selkä seinä vasten ja se tasapelikään ei enää välttämättä riitä, niin kyllä nyt kova höyry päälle ja syte tai save mun mielestä. Kyllä, ja sit, sit yksi juttu vielä tuosta noin, että, että, nyt voi olla, se, se, kun sanoit vähän maalinen, joo, mä oon samaa mm -hmm. mieltä, siinä voi käydä niin, että tuota, molemmat perustaa sen puolustuspeliin se homma, jos toinen saa maalin, niin sitten on pakko avata ja se Joo. avaa myöskin sitten sen toisen maalin mahdollisuutta sille, sille joukkueelle, joka sen avausmaalin on saanut. Toivotaan, Kyllä. että se avausmaali on Suomella, mutta että... Hyvin puolustusvoittoiseksi asiantuntijat veikkaa. Mä en ole siis mikään asiantuntija millään tavalla tässä. Niin ja me ollaan, me ollaan me ei, en, en voi ittenkään kutsua mikään asiantuntijaksi, mutta ehkä se, että niin kuin, jos jotkut muistaa, mitä me Eskon kanavalle tehtiin viime kesänä, kun oli jalkapallon EM-kisat, niin annettiin omia analyysejämme ja ja jotkut meni ihan oikein. Meillä oli hyvin tulosveikkauksia, mitkä osuimme aika hyvin. Kyllä, joo. Ja täytyy muistaa, että näillä samalla nurkilla niin Suomi voitti historiallisesti 1-0 Tanskan tuolla kyllä. isoissa. Ja kyllä. Se oli, aika huira. se oli kaiken kaikkiaan kaiken niin. erikoinen, kun siellä tämä yksi äh, Tanskan maahan ja niin Jou. poispäin. Mutta onneksi selvisi siitä. Mutta mietit, että hänkin pelaa tällä hetkellä selkäpalloa. Kyllä, kyllä. Kyllä. Mutta hei, toivotaan, että me tehdään ja. vielä Suomen taipaleista tai Helmarettin taipaleista tässä EM-kisoissa tota, lisää videoita. Eli se tarkoittaa sitä, että Suomen pitäisi hyvin tänään saada se voitto. Ja siihen kyllä uskotaan, että tota, sit päästään uudestaan kuvaamaan seuraavan vastustajamaan tota, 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 analyysiä, kun Helmarett tästä menee eteenpäin vielä. Kyllä, ja tota, käykää pistämässä kanavia tilaukseen. Petterin kanavakin löytyy, löytyy varmaan aika helposti tuolta. Uh, urheilua ja, ja TV-juttuja ja niin edelleen, niin pistäkää Joo. klikaten. Ja, ja sitten tuota, kommentoikaa, ilman muuta kommentoikaa äh, omia näkemyksiäni asioista ja myöskin saa ehdottaa erilaisia aiheita, joita voitaisiin esittää. Mutta kiitoksia. Tämä oli tässä tällä kertaa ja, ja tuota, pahan Suomea voittoon tänä iltana. Tähdään näin. Kiitoksia ja moi. Moi.